Mä oon kirjoittanut hyvin pienestä saakka ja etenkin koulussa. Ja koulussa mä sain aika paljon mainetta ystävien keskuudessa, kun mun ainekirjoituksia luettiin siellä luokassa. Se hetki, jolloin mä niin kun oivalsin, että ihmiset nauraa mun teksteille, niin se oli jollakin tavalla herätys, että mä pystyn sanojen avulla saamaan aikaan reaktioita. Että silloin oli varmaan se ensimmäinen hetki, jolloin mä niin ajattelin, että sanoillahan voi saada jotain aikaa. Siitä huolimatta mä olin silloin niin aloittamassa lentäjän uraa pikkupoikana, mutta toisin kävi. Ja mä oon joskus ajatellut sillä tavalla, että musta ei tullut lentäjää, mutta mä oon kyllä aika paljon lentänyt sitten sanojen avulla. Suurin osa henkilöistä tulee varmaankin mun itseni sisältä. Oli ne sitten naisia, miehiä tai kaikkea siltä väliltä, niin mä löydän itsestäni niin paljon erilaisia niin kuin tällaisia mahdollisuuksia ja pystyy, ehkä mulla on semmoinen niin kuin keskimääräistä herkemmät tuntosarvet ajatella niin kuin miten muut ihmiset ajattelee ja sitten sitä kautta pystyn luomaan niin kuin oikeastaan tälle mun normaali minälle erilaisia henkilöitä ihan itsestä käsin. Mutta toki tietysti kaikki sosiaaliset suhteet, mitä mulla on elämässäni ollut ja tapaamani ihmiset ja myös pikkasen tämmöinen voisi sanoa, että salakuuntelu metrossa, kuulee tarinoita. Yhden jutun mä ainakin keksin sillä tavalla, että mä istuin junassa ja kuulin, kuinka koko junamatkan Helsingistä Ouluun kaksi ihmistä keskusteli ja sitten ajattelin, että niillä oli niin hyvää tarinaa ja ne paljasti aika pitkälti omaa persoonansa sitä myöten, niin tällä tavalla myös niin kuin kuuntelemalla ja tarkkailemalla löytyy näitä henkilöhahmoja. Esimerkiksi sitten tämä koiran nimeltään Kissa-kirjasarja, mikä mulla on, niin täällä Itä-Helsingin lähiössä asuneena, niin näen paljon erilaisia laitapuolen kulkijoita. Täällä on kyllä paljon ihan tavallisiakin ihmisiä, mutta on kohdannut niin kuin sellaisia yllättävän viisaita, syvällisiä ja lempeitä sanotaanko nyt juoppoja, jotka sitten tuntuu olevan täynnä sellaista viisautta ja elämän kokemusta ja sitä kautta sitten syntyi toinen päähenkilö tähän koiran nimeltään Kissa-sarjaan. Ja tällaisia teitä syntyy sitten niin kuin sekä tarinoita että henkilöhahmoja. Mä oon runonkirjoittajana varmaan oppinut sellaisen, että teksti syntyy aika pitkälti suhteellisen lyhyen kirjoitusprosessin aikana ja mä oon lopun merkitystä oppinut sitä kautta, että miten sä sidot sen runon kokonaiseksi. Sitten kun mennään isompiin kokonaisuuksiin, varsinkin niin kuin romaaneihin, niin se valmiuden tunne, se on ehkä vaikeampi saavuttaa, mutta siitä huolimatta mä usein niin kuin painotan sitä kirjan viimeisiä lauseita, että kun mä lähestyn sitä loppua, niin mä samalla ikään kuin peilaan kaikkea sitä, mitä siinä on kirjoittamassani on tapahtunut ja haluan sitten erityisesti kiinnittää huomiota sen kirjan loppuun. Tehdä sinne ehkä kirjan kauneimmat lauseet ja tarjota sieltä niin kuin väyliä itse asiassa kirjan ulkopuolelle. Tuoda sitten niin kuin sitä kautta lukijalle mahdollisuuden elää sitä kirjaa sen jälkeen, koska se lopun merkitys on niin voimakas myös näissä mun lastenkirjoissa. Esimerkiksi just tässä koiran nimeltään Kissa-sarjassa niin on erittäin tärkeää se, että miten se loppuu, koska se herättää sitten toivon mukaan ja mitä mä oon kuullut, niin ihmisissä sitten halun alkaa keskustella siitä kirjasta. Joskus nuorempana mä sanoin, kun mä kirjoitin ensimmäisiä proosakirjoja, niin mä mukailin tällaista ranskalaisen runoilijan lausetta. Ole aina runoilija, niin mä otin siitä tällaisen oman tällaisen iskulauseen, ole aina runoilija prosaistina. Eli
Se tarkoittaa ei sitä, että se proosan pitäisi olla hirvittävän niin kuin esimerkiksi kuvallista, mutta että mulla on se sama runoilijan tarkka ote ja huolellisuus silloin, kun mä kirjoitan myös suorasanasta tekstiä ja myös silloin, kun mä kirjoitan lapsille niin tämä tämmöinen runouden ja runollisen tarkkuuden läsnäolo niin on yksi sellainen ominaispiirre, joka mun mielestä luonnehtii minua kirjailijana.